Akateeminen työttömyys. Kenties olet kuullut tuon termin. Kenties minäkin olen. Kenties minulla on siitä kokemusta. Kyllä, jonkin verran. Voin todeta ironisesti. Tai aika paljonkin, jos haluamme totuuden. Kannattaako opiskella 5, 7, 10 vuotta päästäksesi raportoimaan joka kuukausi työkkärin tädille tekemisistäsi? Olen toki ollut silläkin puolella. Nähnyt ja kuullut liikaa, niin että sydämeen sattuu. Olen saanut tarpeekseni. Onneksi voin rakentaa itse oman todellisuuteni, joka ei enää sisällä vanhojen rakenteiden pölyisiä ja homehtuvia osia.